tuosta aukosta tuolla, mikä on tuossa. Joo, mun tuli pukeenkin aihassa. No, tässä näitä kiviä, niin pääseekö sieltä oikealta puolelta? Mä tiedän vaan. Rolling on the ground. That's rolling on the ground. No, tässä tuli tämän miitin joku, mitä muistan. Mitä hän kaivaa. Hei, varokaa! Nyt minulla on varo! Tarviiko apua? Itse kilasko, pitää vaan tunnustella. No nyt on hyvä. Tänne. Hitaasti. No niin, mies. Me mennään eteen kertakaan tuonne. Pitääkö vähän alemmaksi, vähän tännemmäksi, niin se on alempana. Huomenta. Matkalla. Jatka unia vaan. Eikö mä eteen kuseen? Älä nyt pois, no nyt sä et saa kyllä nousta pois sieltä. Nyt saa.